Te tulitte ainakin etuajassa. Hetki, minä käyn missä tämän aitaa kiinni. Minä olen Senja, hei vaan. Haluatteko nähdä meidän tallimme? Tässä on tuo äskeinen poni Ruusu. Sitten tuo on Karmen. Hän on Felix. Ja tuo on Tuli. Ja sitten täällä on meidän vaaliasuonet. Tuolla on kaikkien satulat. Tuossa on loimet ja liimut. Tuossa on muuten hekkuja. Ja tuossa on harjapakki ja satulateline ja meidän palkinnot. Ja tuossa me säilytämme ruuat. Hei, mitä tuo teatsikka yhtäkkiä tippui? Sitten tuossa on tarha. Tuossa emme yleensä säilytä noita. Ja tuolla on kenttä. Meillä on tänään, tai siis tarkoitin huomisiltana, esteratsastuskilpailut. No niin, hei hei!